Hellurei ja hellä tunteet. Meillä olisi kaksi pakettia jälleen kerran. Ja täällä on Bootbox ja Loot Gaming Box. Ja lähdetään avaa Bootboxia ekana. Siitä niin meidän hienolla puukolla jälleen kerran saadaan sitten pakettia availla. Pitkästä aikaa, ei olekaan vähän aikaa availtu mitään. Vaikka tuolla on muutama paketti, mitä en ole vaan kerennyt availla. No, vihdosta viimein. Wow. Ja katsomaan heti, että mitä täällä on. Tää vaikuttaa lupaavalle, kun mä näytän tätä. Osaatte ehkä lukea, vai osaatteko? Siis mitä? Mä meinasin sanoa, että tää on tosiaan ollut paljon parempi laatikko kuin toi Loot Crate. Ja niin tää onkin, mutta nyt me saatiin semmonen, mikä me ollaan melkein samanlainen saatu toisesta laatikosta. Tähän Roketti ja Grootti Guardians of the Galaxista. Ei ole kyllä ihan samanlainen figuuri, mutta melkein samanlainen figuuri ollaan saatu. Onhan ne ihan täysin identtiset figuurit, että toinen on joskus saatu eri laatikosta. Niin tosiaan piti kehua tätä laatikkoa, että on tää ainakin Loot Crate parempi laatikko. Täältä löytyy sitten lehtinen, missä vähän kerrotaan sitten taas tarkemmin näistä tuotoksista, mutta ei vielä spoilata ja katsoa, että mitä täältä vielä löytyy. Seuraavana meillä on sitten tämmönen Bubblehead, ja täältä löytyy sitten joku Marvelin figuuri, ja tää taitaa olla sitten ihan tämmönen, että randomil tulee joku, ettei kaikki saa sitten samanlaista. Lähdetään kattoo, mikä figuuri täällä sisällä on. Wow. Jännitys tiivistyy, sieltä löytyy Blind Baggy. Wow. Iron Man. Tää on tämmönen, että tän pää heiluu sitten. Sitten täältä laatikosta löytyy tuttuun tapaan pinssi. Ei ehkä mun silmään istu tää pinssi. Tää on tämmönen joku tankki tai joku. Sitten löytyy God of War -paita. Aivan loistavaa. Nyt on hype päällä, nyt on hype päällä. Toivottavasti tais hieno vielä. Ei oo vähän aikaa ollut fiilareissa näissä paidoissa näin paljon. Tän näkönen, siellä ilmeisesti on Kratos sitten. Liittyen tohon uuteen peliin, niin sieltä löytyy sitten Kratoksen lapsi. On taas tosi tosi kivan näköinen paita ja tää on hyvän tuntunen. Tuntuu tosi laadukkaalta. Jälleen kerran Bootboxi yllättää tällä paidalla. Bootboxissa nämä paidat on ollut oikeasti joka kerta vissiin tosi hyviä. Ja viimeisenä meillä on sitten täällä tämmönen metallinen seinä, kyltti, laatta, taulu, miksi ketä nyt sitten haluaa sanoa. Ja teemana tää vaikuttaisi, että tää voisi olla Game of Thrones. Koska tuolla ihan tarkkaan, jos katsoo, niin tuolla on se jääkuningas ja sillä on seiväs kädessä. Ja tässä on sitten tää lohikäärme. Ja sitten tää näkyy tämmösiä kuolleita sotureita. Siinä oli meidän bootboxi tällä kertaa. Ja seuraavaksi sitten Loot Gamingin kimppu. Jenni on tän taas tsekannut, mitä täältä löytyy. Joten mun ei tarvii ikävä kyllä jälleen kerran avata tätä. Ja paita on ainakin hyvän värinen. Otetaan tää paita nyt ensin, koska tää on tässä päällä. Ei tää olekaan hyvän värinen. Tää näytti, että tää olisi ollut musta, mutta onkin harmaa. Ja Zeldaan liittyvä paita ilmeisesti taisi olla, jos en ihan väärin huomannut. Ainakin tuolla ylhäällä lukisi jotain siihen liittyvää paita. Mulle vähän mitään sanomaton, koska en mikään Zelda-fani ole, mutta ihan siistin näköinen. Seuraava tuotos. Täällä vaikuttaisi olevan ihan kivaa. Tää on oikeasti ihan jees. Tai sitten ei. Täältä löytyy tämmönen avainnauha. Siinä on sitten joku tommonen kumiukko kanssa. Tää otetaan täältä ulos ja katsotaan, minkä näköinen kumipamppuretu sieltä tulee. Ehkä tosiaan tämmönen avainnauha ja sitten se on vielä tämmönen pieni avaimen perä. Sitten löytyy tällainen pieni laatikko. Tämmönen joku mini-alieni vinyl-figuuri. Me voitais ottaa täältä ulos ja näyttää vähän paremmin tätä teille. Sitten löytyy tällainen. Tääkin varmaan Blind Baggis Megamani.
tää voi sitten tulla erilaisia hahmoja Megamaniin liittyen ja lähdetään kattoo, että saadaanko me just toi sama, mikä me ollaan joskus saatu, nimittäin multa löytyy tuo punainen Megaman figuuri näistä. Mä menen tekee loton, jos mä saan ton punaisen. Hajoitettiin paketti. No ei niin mitään, joo, blind bagihän täältä löytyy tosiaan. Ja toivotaan ihan mitä vaan tahansa muuta, mutta ei sitä punaista. Ja kun purkkaan tänne, niin punainen täältä tulee. Tää on oikeesti aika huonolaatuinen. Mä oon kerran saanut Loot Crateista tänne ja se ehkä löytyy mut itse asiassa tuot hyllystä ja siellä se on. Siellä se on. Se on kaikkein huonolaatuisin figuuri, niin sen on pakko olla tuolla takana piilossa. Tää. Ihan turha tuotos mulle tuo. Täältähän löytyy vaikka mitä vielä. Siitä löytyy pinssi. Sitten löytyy hikinauha, hikipanta. Ja Zelda-teema jatkuu. Sitten tietysti löytyy tuttuun tyyliin tää lippulappunen, missä on juliste. Ja täältä löytyy sitten Mega Man juliste. Ja viimeinen. Kuplamuovissa oleva joku juttu. Älä nyt sano, että mä saan taas jonkun eväsrasian. Melkein kehtaa mennä töihin tän kanssa. Avataan nyt tää muovipussi ja viedään sitten vaikka kummipojalle tää, mikä tää on. Mua pelottaa tosi paljon, koska teemana on Turtles. Päällä oli tällainen nauha ja tää sisällä on jotain. Pitäisikö tässä niinku itkee vai nauraa? Mä kysyn. Tosi miehekkäät lusikka ja haarukka vihreällä värillä. Sitten on tämmönen pieni kuppi, että sä voit laittaa tänne perunamuusit ja tänne sitten kaikki pienet lihapullat. Tää siellä nyt muutama kappale mahtuu, ehkä 4 just ja just. Tämmönen. Tosi mielenkiintoinen eväsrasia. Tiedän tälle käytön kyllä taas jälleen kerran, että mihin tää menee. Roskiin! Oli pienoinen pettymys kyllä taas vaihteeksi. Tää Loot Gaming on ollut aina paljon parempi kuin Loot Crate ja sitä se on vieläkin, mutta taas vähän pettymys. Lootboxi kyllä mun mielestä vei ehkä voiton jälleen kerran nyt tästä. Kommentti alas, mikä oli teidän mielestä paras tuotos molemmista paketeista, eli Lootboxista ja Loot Gamingista. Täytyy nyt sanoa, kun tää oli niin farssi tää Loot Gaming, että tää ehkä oli sitten paras tuotos tästä. Ikävä kyllä. Tää ainakin tämmönen kunnon läppä. Ja Lootboxi. Siellä oli kiva figuuri, tosi kiva paita.